Nuijaa vähän. Se kala. Meneekö lumpeen? Ei se vaan tuu. Lähellä on komea hauki. Saitko kuvaa? Sai. Se on jo toinen 2 päivän sisään. Eilen ensimmäinen. Ei jännitä yhtä. Anna. Jep! Peruke ihan suussa. Joo. Se nyt vittu puree vielä. Ei se enää mihinkään. Ei samanlainen. Isompi. Kato on ristus, kun on lihavas kunnossa. Työ ankkuri. Tai no mä on lihavia. Ne on itse asettu täällä oikein täyttä. Justi olin vaihtamassa uistin. Joo. Tavainen junaa tulossa. On tää isompi. Joo. Päästä sinne kaveriksi. Kato, miten lähellä oli, ettei mene. Siinä. Mm. Tämmösiä poikia. Jep. Pistä siihen viereen köllöttämään. On se vähän isompi kuin se. 2 kiloa. Komeita. Oh. Otetaan puolet isompi. Vähintään. Hyvä. No. Siinä on lisää. Ajaa lisää. Parvi tulee, nyt rupeepas heittää. Joo. Tossa on varmaan toinen vielä.